Tervetuloa Meidin Kallioon. Mä oon Mia Lehti. Mä oon Jon Sundell ja tää on meidän uusi mesta. Tulkaa tsekkaamaan. Elikkä tässä on aluksi tällainen tehtaan myymälä. Niin, tässä on meidän kahvila sitten, joka on vähän tällainen meidän tapa kutsua ihmiset sisään ja kylään tänne meidän yhteisöön ja tekemisen lomaan. Eli tästä taas mennään ompelimoon. Meillä on ideana joka tapauksessa aina, että jaetaan mahdollisimman paljon resursseja ja yhdistetään. Kaikille ei tarvitse olla omat ompelukoneet, kaikille ei tarvitse olla omaa huonetta. Kukaan ei niitä käytä niin kuin 24/7. This is where the magic happens, tässä huoneessa. Tämä on meidän elektroniikkapaja. Mutta se idea tähän projektiin on ehdottomasti syntynyt tällaisen vähän niin kuin uuden yhteisöllisyyden ja jakamistalouden periaatteiden innoittamana, että jaetaan näitä työkaluja ja tiloja ja resursseja ja osaamista ja yhdessä pystytään tekemään paljon enemmän ja isompaa. Siinä ei ollut kyllä minkäänlaista ongelmaa saada tätä niin kuin verkostoalueelle, että päinvastoin, että tuntuu, että tämmöiselle on tarvetta ja tilausta. Ja joka päivä tämä verkosto kasvaa, että toimii tosi, tosi hyvin. Ja ideana just se, että tämä koko yhteisö uskoo siihen, että yksin ei kannata välttämättä aina puskea päätänsä seinää, vaan että yhdessä tekemällä ja eri alojen osaajia yhdistämällä, niin saadaan yhdessä paljon enemmän. Ja kun on tarpeeksi innostava projekti, niin kyllä väki lähtee mihin vaan. Et kun se on vilpitöntä ja aitoa ja hauskaa, niin sellaisen niin kuin kaupallisen lähestymistavan ja sen business as usual jutun rinnalle, niin väki on tosi innostuneita ja avoimia lähteä sellaiseen mukaan. Tämä on tämä meidän niin kuin SM Dungeoni, eli Shoemaking Dungeoni. Ollaankin jo fillaripajassa. Meille tämä olohuone ja tämä on varmaan elämän tapakin jo huomaa, mutta toivottavasti tämä on mahdollisimman monelle olohuone. Tässä on neljä avonaista ovea. Se on niin kuin iso tervetuloa ihan jokaiselle. Tämä on niin kuin kirjava katu, Vaasakatu on kirjava katu ja täällä kaiken näköistä hiihtäjää tulee niin kuin sisään. Että turistista niin kuin sellaiseen paikalliseen pirinistiin, niin kaikki niin kuin tänne vaan.